No niin, morjens taas kaikille. Se olis MK täällä ja nyt tällaista täysin rehellistä videota pöytään. Mä oon viime viikkoina etenkin, toki ennen sitäkin lähikuukausina voisi jopa sanoa, että huomannut paljon asioita, jotka on suoraan sanottuna alkaneet kyrsiä mua. Joten mä teen siksi tän videon, missä mä ajattelin avoimesti puhua asioista ja fiiliksistäni tätä koko nykyistä touhua kohtaan. Ja aloitetaan tästä. Mulla on jotain tunnustettavaa siinä mielessä, että mä olen hiljattain oikeasti alkanut pitää vähemmän tästä tubettamisesta. Ihan oikeasti, että se ei ole enää mun mielestä ehkä yhtä hauskaa kuin mitä se oli joskus aiemmin mun kanavalla. Että tää on vaan se, miltä musta niinku tällä hetkellä oikeasti valitettavasti nyt tuntuu. Siihen liittyy tosi paljon asioita. Voisikö sanoa tällä, että tämä tubettamisen kokonaisuus, niin se on alkanut tympiä enemmän. Et älkää kuitenkaan ymmärtääkö väärin, siis mä rakastan kuitenkin oikeasti tiettyjä tärkeitä asioita tässä tubettamisessa. Ja mä en oo sen takia siis todellakaan lopettamassa tätä hommaa. Et sitä odotellessa vaan kun jotkut jonnit, jotka painoo pausnappia ton kohdalla, spämmii jotain, että miksi ei opeta MK? Varmaankin tulee sellaisia kommentteja tietysti. Joo, mä odotan taas parodiaa sulta, Mikkomies. Just kidding. Mut juttu on siis se, että mä rakastan yhä kaikkea, mitä liittyy niinku nimenomaan tähän videon tekemisprosessiin. Et just niinku videoiden kuvaaminen ja selostaminen, pelaamit pelejä etenkin ja näin. Nykyään entistä enemmän pidän editoimisesta, koska mulla on tietysti niin paljon parempi kone, kuten oon todennut. Ja videokuvien tekeminen ja muokkaaminen, kaikki tällaiset asiat, mitä liittyy just tähän videon tekemisprosessiin, ne on sellaisia juttuja, mistä mä niinku nautin yhä suuresti. Voin todella hyvällä omatunnolla sanoa näin. Ja toinen asia, mitä mä todellakin rakastan oikeastaan, on, että mä jaan näitä videoita teidän nimenomaan asiallisten ja etenkin aktiivisten katsojien kanssa, että siis mä oon nyt aika monta kertaa puhunutkin tästä ja näin, mutta se, että mun katsojakunnassani on tää aktiivinen ja asiallinen porukka, niin se on asia, mistä mä oon kiittänyt useaan otteeseen. Enkä mä voi ehkä ikinä kiittää tarpeeksi teitä myös siitä, että niin kun pysytte mun rinnalla ja ymmärrätte asioita, tai ainakin, että edes yritätte ymmärtää asioita. Et tää porukka on oikeasti se ainut syy, miksi mä vielä lataan videoita julkisesti YouTubeen ainakin. Et tääkin kuulostaa ehkä joissain määrin kliseiseltä, monet sanoo tätä, mutta mä sanon tätä sillä, että mä todellakin tarkoitan sitä, että mua ei voi suoraan sanottuna enää vittuakaan kiinnostaa, onko mulla kuinka paljon tilaajia määrältä. Hupsista keikkaa, mähän kiroilin, tästäkin tulee varmaan valituskommentteja, saatana. Et siis tietysti tämmöiset suuret lukemat mairittelee toisinaan ja ne on usein edes pienen kiitoksen arvoisia. Mut mä todellakin tarkoitin tota, kun mä sanoin sen, et jos mä en aiemmin oo sitä tarkoittanut, kun oon sanonut, niin nyt varsinkin. Tää tubettaminen tosiaan oli mun mielestä paljon hauskempaa ennen kuin mä olin vähemmän tunnettu nyt kun mietin sitä. Koska silloin keskityttiin ihan olennaiseen, eikä kaikenlaiseen turhaan paskaan, mitä nykyään huomaan koko ajan. Ja puhun nyt etenkin teistä, ketkä niinku mukamas arvostelevat mun videoita. Et no, vertaillaan vähän tälleen. Kuten nytkin, niin mä sain aiemmin muun muassa tosi paljon kehuja, asiallisiakin kommentteja. Kuten nytkin joo, ja siis kommentteja, joista oikeesti huomas, että mua kuunneltiin ja että video oikeesti katsottiin loppuun. Et kyllä mä ymmärrän, jos kaikki ei aina jaksa katsoa loppuun, mut niin, kuitenkin. Näitä kommentteja tulee kyllä vielä, näitä tiettyjä kommentteja, mitä mainitsin äsken, mut siis, näistä voi aina olla tosi iloinen, kun niitä näkee tietysti. Mut nykyään niin mä huomaan niitä valitettavan paljon vähemmän. Ja se on kyllä sinänsä aika perseestä. Mitä mä kaipaan menneisyydestä myös, oli oikeesti niinku rakentava palaute, minkä mä toisinaan sain mun videoihin. Et tää nykyään, niin se on melkeinpä kokonaan korvattu kommenteilla, jotka ovat suoraan sanottuna niin vitun tyhmiä, että mun aivoja oikeesti sattuu niitä lukiessa. Et mä en nyt oikeestaan puhu viha- ja trollikommenteista,
vaan enemmänkin siitä, että siinä missä mä ennen oikeesti sain järkevää, hyvin perusteltua kritiikkiä, niin mä saan nykyään vain tosiaan joko tämmösiä, mitä mä voisin sanoa se, päätä särkevän tyhmiä kommentteja, tai sit maailman turhimpia valituksia ikinä. Et otetaan esimerkiksi vaikkapa tää kiroilu. Mä nyt tässä videoissa kiroilinkin jo muutaman kerran, niin entäpä vittu sitten. Et jos ootte oikeesti kattonut mun videoita, te jotka oikeesti valitatte näistä asioista, niin mä oon etenkin Five Nights at Freddy's videoiden ajalta muutenkin vähentänyt huomattavasti tätä kiroilua. Mut silloinkin siis toki valitettiin siitä, mut nykyään tuntuu melkein olevan enemmän sitä, että jos mulla edes niinku kerran heilahtaa se V tai H-sana nykyään videoissani, niin mä saan melkein joka ikinen kerta noin 95% varmuudella kuulla siitä. Mutta mä en ole vastapainoksi tähän saanut keneltäkään kuulla siitä, että mähän on jopa vähentänyt kiroilua. Et mä en niinku ollenkaan ymmärrä, mistä logiikka menee tässä. Et saanko kysyä teiltä, jotka moititte noita mun harvoja R-päitäni nykyään, että ootteko ihan tyhmiä, ihan oikeasti? Ja ihan vaan, ettei kukaan saisi vääränlaista kuvaa, niin mä kiroilen yhä, ja varmaan aina kun siltä tuntuu, koska mähän kiroilen silloin, kun mä haluan korostaa mun tunnetilaa, ja se on ihan luonnollista ihmiseltä ylipäätänsä. Ja mä kiroilen kuitenkin paljon harvemmin nykyään tietoisesti, koska omasta ja muiden mielestä tein sitä just niissä Five Nights at Freddy's videoissa esimerkiksi liikaa silloin aikoinaan, et se oli sit semmonen asia, mikä se oli oikeastaan viime kerta varmaan, kun mä sain jotain kritiikkiä, jossa oli oikeesti järkeä. Et mitä mä niinku oikeesti katsoin silleen, luin sitä, oli silleen, että hei, että tää on ehkä ihan tottakin. Mutta ei se nyt... Tää valituksen aihe on oikeesti yksi hyvä esimerkki siitä, että kuinka suuri osa ei niinku oikeesti kuuntele, mitä mä sanon. Tai sit vaan ignoraa faktat täysin. Et jos rehellisiä ollaan, niin näyttää siltä, että mä en enää saa oikeastaan mitään tämmösiä valituksia tai kritiikkiä, joka oikeasti täyttää noin kriteerit, eli joissa on oikeasti jotain järkeäkin. Et mä en nyt siis sano tällä, että mua olisi aina niinku pakko kritisoida tietenkään, mut ne, jotka aikoo tehdä niin, jos aiotte tehdä niin, niin tehkää se oikeasti kunnolla. Et valitettavasti tämmönenkin tuntuu olevan vähän liikaa vaadittu. Ja ihan ainoa asia melkeinpä, minkä mä huomaan tästä nykyisestä kritiikistä, on tietämättömyys asioista. Sitten toinen asia, mikä vaivaa mua, niin se on kuinka nykyään niin suuri osa katsojista ihan yleisesti YouTubessa pitää tubettamista niin paljon helpompana kuin mitä se oikeasti on. Et niin monet niinku yksinkertaistaa tätä hommaa, että kuinka tää on vaan niin siistiä ja loistokasta hommaa, harrastusta, ja jotkut niinku pitää tätä ihan työnäkin aina. Ja et niinku just näillä isoimmilla tubettajilla etenkin on kaikki aina niin hyvin, et mä en tiedä johtuuks tää nyt sit siitä, että etenkin nämä Suomen isoimmat tubettajat, niin antaa hommasta oikeastaan suoraan sanottuna sellaisen niin feikin kuvan videoillaan, kun vaan voi antaa välillä. Mut se on just vähän niinku syöpä, joka leviää, että niin monet katsojat tuntuvat uskovan tätä kaikkea, et mitä he näkee videoilla, et se olisi 100% totta. Että juuri tämä on sitä aina niin siistiä elämää, mitä tubettajat elää. Et siis tää vaan kuulostaa niin itsestäänselvältä varmaan useimmille taas, mutta niin monet ei oikeesti tunnu käsittävän sitä, että vaikka olisi vähän tunnetumpi tubettaja, niin tämä on ihan vain tavallinen henkilö siinä, missä muutkin. Et henkilö, jolla on ja voi olla ihan samanlaisia vaikeuksia kuin kenellä tahansa muulla, et kuten vaikkapa itse katsojalla, joka kommentoi. Et tää nyt ainakin tuntuu olevan sellainen asia, mitä mä oon huomannut, mitä hyvin monet ei oikeastaan hiffaa, ja ne valitukset, mitä mä nykyään saan, niin ne liittyy myös hyvin usein tähän teemaan, et esimerkiksi tää kommentti, minkä mä oon nyt ottanut tähän ylös, et joku kommentoi jonkin aikaa sitten tässä, että mikset on nyt vähän aikaan tehnyt videoita, ei tehnyt mitään, et sä voi vaan tehdä niin, että ilman, että ilmoitat jotenkin. Tää kommentti siis, niin jännästi kirjoitettu, kun se muutenkin on niin hyvällä tekstiasulla taas, niin
Se sisältää niin monta asiaa, mitkä kertoo siitä, mikä mua oikeasti vituttaa tässä nykyisessä touhussa. Et asia, minkä mä oon huomannut, on, että monet tuntuu ajattelevan, että mun tai ylipäätänsä niinku tubettajan pitäisi aina tehdä joku hemmetin ilmoitusvideo, jos mä en esimerkiksi tee vähän aikaa videoita. Et ei ole jotenkin mukamassa sallittua, että mä en vaan tee videoita johonkin aikaan. Et toi kommentti tuli sen jälkeen vieläpä, kun mä olin suurin piirtein noin 4 päivää ollut kuvaamatta videoita, että kyllä, 4 päivää. Ihan kauheeta, eikös vaan. Ja mitä nyt tulee itteeni, niin mähän oon välillä tehnyt videoita aika henkilökohtaisista aiheista, kuten masennuksesta, mutta se ei tarkoita, että mun pitäisi jakaa ihan kaikki julkisesti mun elämästäni teidän kanssa. Jotkut valitsee tehdä niin, mutta se ei tarkoita, että kaikkien pitäisi tehdä. Mut mä voisin nyt jakaa yhden asian jonkin verran, koska mä vaan haluan. Mä en oo tästä periaatteessa julkisesti oikein puhunut. Itse asiassa joillakin sivustoilla, kuten DeviantArtissa, mä oon vähän ilmaissut itseäni. Mut mä nyt sanon vaan tän, että mulla on jonkin verran masennusta vielä. Ja se on enimmäkseen ihan hallittavaa ja näin. Mutta mulla on sitä silti. Ja mä en oikeastaan tiedä, siis se vähän tuntuu menevän ylös ja alas ja ylös ja alas, että missä vaiheessa se on. Mut viime aikoina se on taas niinku aika selkeästi tuntunut välillä. Ja mä oon saanut yöllä näitä paniikkikohtauksia taas välillä, mitkä on vaikuttanut aika paljon siihen seuraavan päivän jaksamiseen. Et mä oon mun mielestä etenkin näihin asioihin nähden jaksanut tehdä aika hyvin videoita ja käydä töissä vieläpä. Mä en kiellä sitä, etteikö se olisi oikeasti niinku, no, stressiä tuottanut myös jotain ja väsyttänyt ja näin edespäin. Et sen mä sanon myös, että ei niinku ihmiset saisi väärää kuvaa, että mä niinku aina nyt vedän jonkun feikkihymyn ylle ja teen videoita. Et se ei mene oikeastaan niin, vaikka niinku pinnalta katsottuna jotkut vois ajatella nyt näin, kun mä sanoin ton, mutta siis itse asiassa yksi aika iso syy, miksi mä kuvaan niin aktiivisesti videoita, on siksi, että se saa ajatuksia muualle, kun mä teen jotain, mistä mä oikeesti tykkään tosi paljon. Et se just on, ellei mua väsytä tai stressaa tosi paljon, tai on muuten vaan niin paska olla, että mä en jaksa, niin se on tosi hyvä tapa mulle selvitä tämän kanssa, ihan oikeesti. Näin. Eipä siitä oikeastaan sen enempää tarvitsekaan sanoa. Jotenkin tuntuu siltä, että monet katsojat, tilatessaan jonkun kanavan, tuntuvat olevan jotenkin niinku oikeutettuja videoihin, aina säännöllisin väliajoin. Ja jos niitä ei tuu, niin kyseessä olisi ihan kuin joku oikeusmurha. Ja tää on mun mielestä vaan niin, sanotaanko, vammaista, koska mä en oikeastaan tiedä, mistä nyt niin moni nykyään on saanut näitä mielikuvia, mutta tämähän on ilmaista, harrastuspohjaista videotuotantoa. Ainakin mun kohdalta. Tää ei oo mun työtä, mulla on oikeita töitä ja mä oon ilmaissutkin sen aika selkeästi. Mitä nyt jotkut ei tunnu ymmärtävän, mut sen nyt jokaisen mun mielestä pitäisi ymmärtää, koska se on vain maalaisjärkeä, että ketään ei oo pakotettu tulemaan tähän mun kanavalle tai jäämään tänne, ellei itse halua. Voi tulla ja poistua kuinka monta kertaa tahansa. Ja Se ei oikeastaan mua kiinnosta kovinkaan paljon. Et jos ei kiinnosta, niin sit voi ihan hyvin vaan lähteä, et sen mä ihan hyvin ymmärrän ja näin. Nää on ihan yksinkertaisia asioita, mut siksi mua tavallaan vähän huolestuttaa se, että mihin tää YouTube on menossa, koska mä tunnen tällä hetkellä suoraan sanottuna, että tätä niin kun on näkynyt paljon enemmän lisää ja et mä oon vähän niinku täynnä tällaista kaikenlaista tyhmyyttä, minkä mä oon huomannut etenkin mun videoiden ja oikeastaan yleisesti YouTuben kommenttiosioissa, kuten oon sanonut. Et siis ainahan tässä internetissä on kaikenlaista ihan ihmeellistä porukkaa ollut. Kyllä. Ja vaikka kuinka pitkään, mut se mitä niinku katsojien kannalta on aina ollut semmonen klassinen ja tosi helppoa sanoa tähän vaan, että sen kun ignoraat tällaiset kommentit, et ne ei oo sun ajan arvoisia. Ja osa tästä on ihan tottakin, et ne ei oikeastaan oo kenenkään ajan arvoisia.
Mut mitä katsojan näkökulmasta on ilmeisesti tosi helppo ymmärtää väärin on, että pelkkä ignoraaminen ei lopulta paljon auta. Et jos jättää tällaiset idioottikommentit muhimaan kommenttikenttiin, niin se hyvin todennäköisesti levittää tätä tyhmyyttä. On hämmästyttävä kyllä olemassa porukkaa, joka sitten uskoo sellaisia kommentteja, josta se lähtee sitten leviämään vielä enemmän. Ja mä oon välillä huomannutkin sen sellaisissa ihmeellisissä huhuissa, kun että mä olen lopettanut tuon ja aloitan tämän. Ne oli vaan semmoisia aika lieviä esimerkkejä, mutta sitten on se suurin osa porukasta, eli paljon porukkaa, joka ei usko näihin kommentojen bullshittiin, mutta menee kyllä antamaan niille siitä huolimatta huomiota. Et toisin sanoen, jos mä itse ignoraan ne täysin, niin joku muu kyllä antaa niille huomiota yleensä. Itse mä käsittelen yleensä tällaisia kommentteja vaan poistamalla niitä niin pian kuin ehdin, et enhän mä aina ehdi ja kännykän tää YouTube-appi etenkään, kun nykyään en pääse selaimellakaan aina siihen, niin se on aika paska niin kun moderoimaan mun kommenttiosioita suoraan sanottuna. Mun pitää aika lailla odottaa, että mä pääsen kotiin, että mä voin oikeasti käydä niitä kommentteja läpi. Mut joskus mä sit taas vastaan tämmöisiin idioottikommentteihin, saadaan ne näyttämään vielä enemmän idiooteilta, ja sit mä yleensä poistan ne sen jälkeen ja estän ne YouTuben tai Google Plusan kautta. Mut tässäkin on puolensa, mitä monet ei ehkä ajattele. Ja yksi puoli täytyy valita. Et joko susta sanotaan, että sä et mukamas kestä kritiikkiä sen takia, että sä poistat niitä turhia ja tyhmiä kommentteja, tai sit sä näytät tyhmältä, kun sä servaat niitä kommenteissa. Että tää on oikeastaan semmonen tilanne, että mitä ikinä sä teitkään, niin sä teit aina jotain väärin jollain tavalla, tai jonkun mielestä. Ja siis sehän on ihan yleinen asia, että aina joku tuomitsee sua, mistä ikinä tahansa, mutta tällaiset asiat, mistä mä nyt on tässä koko ajan puhunut, niin tubeen videoita tekevä kohtaa oikeastaan päivittäin, ja kaikenlaisten tällaisten asioiden takia, niin tubettaminen ei todellakaan ole niin loistokasta hommaa kuin mitä monet ilmeisesti nyt olettaa. Et mekin saadaan valittaa teistä, mekin saadaan puhua synkemmistä ja aremmista aiheista, jos halutaan. Sekä vaan ihan niinku vetäytyä syrjään hetkeksi, jos me niin halutaan. Et ei meidän tarvitse tehdä sit mitään ilmoitusvideota joka ikinen kerta. Mut Mä haluaisin enemmänkin puhua avoimesti tällaisista asioista, kun mulla on aikaa, mutta mulla ei vaan hirveästi ollut aikaa just tällaiseen. Koska kovin moni muu täällä tubessa ei tunnu tekevän sitä, ja nää on mun mielestä hyvin tärkeitä pointteja tajuta, että se, että ei uskalla puhua tällaisista asioista, levittää tätä tietämättömyyttä, ja sit se jatkaa sitä vähän niinku illuusiokuvan ylläpitämistä siitä, että kaikki tässä tubettamisessa on niin siistiä ja kaikki on aina hyvin ja tubettajilla ei ole mukaan mitään varaa valittaa tai että ei heillä mitään ongelmia koskaan ole tai ns. Oikeus vain hiljentyä täällä siinä mielessä, että ei tee videoita johonkin aikaa. Että vielä kerran, ollaan ihmisiä siinä missä muutkin. Mekin saadaan esimerkiksi välillä vittuuntua tyhmistä kommenteista, vaikka se onkin vaan vähän pienempi osa siitä kaikesta hyvästäkin mitä saadaan. Se on ihan luonnollista, koska ihmisen aivot on vähän niin kuin ohjelmoituja huomaamaan ja muistamaan huonoja asioita paljon selkeämmin kuin hyviä, niin harmillista kuin se onkin. Että näin se vaan on siis, ihan luonnollista. Mutta vaikka mä nyt avauduin näistä asioista, niin se ei tarkoita, ettenkö mä pyrkis yhä huomaamaan myös sitä kaikkea hyvää paljon selkeämmin. Siis kyllähän minä huomaan. Ja mä oon sit kaikesta hyvästäkin, mitä kanavalleni tulee, niin ihan superkiitollinen. Mistä mä oon nyt kiittänyt myös tosi paljon. Ja nyt mä sain vaan tän avulla oikeastaan puhallettua höyryt pois. Tai höyryt ulos niin sanotusti. Et mitä mä nyt itse koen, että mä vähän tarttisin ehkä omaa aikaa itselleni miettiä tiettyjä asioita, ainakin viikonlopun ajaksi. Tai sitten, että mä vaan oon hetken niinku näkemästä tällaista idiotismia netissä suoraan sanottuna. Ja mä toivon, että tää nyt myös avasi asioita niinku joillekin. Mun ja ihan yleisestikin tubetukseen liittyviä asioita. Toivon, että kukaan ei nyt ota tätä mitenkään hyökkäyksenä joitain ihmisiä kohtaan, että sitä tää nyt ei ole. Tää on oikeastaan ihan raakaa totuutta vaan. Enkä mä nyt hyökkää kenenkään kimppuun täällä. Mut
Nämä on tosiaan tärkeitä asioita. Ja kommentoikaa ihmeessä omat näkemyksenne näistä. Eipä muuta. Nähdään jossain vaiheessa. Se olisi morjees.